Kalamiehen vietti ykkönen. Tupakka ei kuulu kalastusvideo opetusvideoihin, mutta kaikki muu kuuluu. Syöttinä meillä on pikkasen keitettyä makaronia. Särki kalastuksessa toimii älyttömän hyvin. Melkein vesillä kuin vesillä. No niin. Mä en saa käydä kalamiehen. Tämmönen pikkunen malliainen tuli. Aha, mä ois käydä vanha aika. Niin. Se makaroni. Keitettyä makaroni. Ei paljon keitettyä, vaan vähän keitettyä. Tosta noin ja näettekö ton venyvyyden, niin siinä on hyvä nähdä, miten ne toimii. Ihan perusmakaroni. Komiasti mulahti. Aika tosi komeasti. Joo. Ja kauan nokka tuisi, kun syönti on päällä. Koukku ei saa näkyä. Särki on vähän tämmönen. Syö kaikki syötit. Komiesti lähtee kyllä. Oho.
Laittaa näin pikkuinen rimpula. Vatsa ylöspäin, kala rauhoittuu. No seuraava potila taari. No mä sanon, että kohta lähetti. Mä se niin pitkään jo on lillunut sinne. Kohta lähetti. Ei. Tuli toi hätä. Saatana hyttys. Hätäne oli. Tää on vähän niinku säreen kalastus osa 1. Joo. Ei syötti. Meillä on tämmönen pikkunen muormuska. Neljä metriä on vavaan pituus. Komiasti lopsaat. Joo. Siellä joku. Pieniä. Tosi pieni. En muuta kuin uuttakin. Ai, se onkin. Mä en pääse, mato onkin. Eipä. Mä en tiedä, miten pääse, mato onkin. Se on leuaalla.
Näin pitää matoonkin. No. Lepi. Matongi heittovideo. Näin. Se mennyt perille, niin ei mennyt perille. Ja vähän isompi veri. Siinähän menikin aika kauan. Koko aika iso on. Särki on tämmönen. Nyt loppu aika. Loppu.